Jesse Salo puoltaa pilliin ja näin Mosa Joukkupi pistää pallon peliin. Tänään tosiaan ilman grafiikkoja mennään, joten selostaja pitää tehdä ajantasalla siitä, missä pelikellossa mennään. Sieltä heti ensimmäisessä pitkässä pallossa Jeremia Streng rikkoo. Suojellaan palloa, Patronen lähtee jälleen hakemaan pitkää palloa. Streng on näitä aika hyvin tässä alussa hakenut ja saa nytkin pallon itselleen Streng. Nyt ollaan tuossa 16 ulkopuolella, Entrenolta aivan hieno harautus ja sen jälkeen Streng. Mutta Strengin ensimmäinen laukaus menee kuitenkin reippaasti yli maalin, mutta hakee maalille. Siihen pääsee Ward, mutta sitten siihen pääsee myös, oliko Musatsi siellä, joka pääsee siihen tilanteeseen, mutta siitä ei. Elder Hernandez löytää keskeltä Mosan. Mosalla on aivan jäätävä tilaa tuossa keskellä. Jukka Halme löytyy tältä vasemmalta puolelta. Lähtee leikkaamaan keskelle. Pääsee kahdesta pelaajasta ja ainakin ohi. Sen jälkeen levittää oikealle Mapinda. Mapinda levittää Jussi Falille. Ali. Ali pistää alas. Radetski ja sieltä lähtee laukaus, mutta se on erittäin korkea. Aivan. Mosajak Hopi lähtee haastamaan kolmea vastaan. Sen jälkeen laittaa Ahadille pallo. Ahadi hakee, pystyy Strengiä, mutta ei mene aivan omille. Ahadi hakee oikealta ja sinne Mapinda pääseekin. Sen jälkeen puotus alas. Mosajak Hopi. Kolme IFK-pelaajaa tällä hetkellä boksissa. Saadaanko toimitusta sinne? Kyllä, Mapinda laittaa. Streng pääsee ensimmäisenä palloon. Mosa siinä houkuttelee kaksi TPS-pelaajaa kiinni itseensä. Nyt löytyy keskeltä Entrena. Entrena lähtee hakemaan ratkaisua ja ihan hyvä näköinen laukaus. Mutta se menee tuolta oikealta puolelta kuitenkin. Se oli sen verran jälkeen pitkä pallo kohti Strengiä. Streng pitkänä pelaajana pääsee siihen ensimmäisenä, mutta jatko ei löydä Jukka Halmetta. Jukka menee aivan sinne, minne ei pitänyt. Jukka Halme hakee keskitystä keskeltä. Aikamoinen kukkupallo ja nämä ovat maalivahdin palloja. Jere Koponen ottaakin se itselleen. Anteeksi, TPS:lle. Juri Kinnunen hakee pystysyöttöä. Elmo Heinonen ei kuitenkaan voita juoksupalloa Hannu Patrosta vastaan. Heinonen kuitenkin yrittää laittaa alas, mutta se ei mene omille. Alder Hernandez hienosti tämän tilanteen selvittää, mutta mukana. Ja nyt Helsingin IFK:han. Streng pääsee. Pääseekö ensimmäiseen paikkaan? Tai ei, itse asiassa ei ensimmäiseen. Vaan olihan tämä Strengille jo useampi yritys, mutta tämä. Katsotaan, onko tämän parempi kuin se ensimmäinen erikoistilanne. Mosa antaa senkin kierteinen pallo. Nyt näytti jo paremmalta, mutta siinä ei kyllä yhtään IFK-miestä ollut mukana. Ja näin. Jesse Salo puhaltaa ensimmäisen puoliajan päättyneeksi. Entrena leikkaa keskelle. Hakee syöttöpaikkaa. Se löytyy keskeltä Aatu Kujanpäätä. Hän hakee senkin Entrena laukaus, mutta siinä on monkin välissä. Hakee pitempää palloa. Siellä ei ole kuitenkaan omia. Mosa. Mosa lähtee erittäin kaukaa hakemaan. Hyvän näköinen laukaus. Ainakin täältä selostamusta katsottuna on erittäin hyvä laukaus. Nyt haetaan Tukianen ensimmäistä kertaa. Tukianen potaa alas Kujanpäälle. Kujanpää lähtee virittämään. Ei se kuitenkaan mene verkkoihin asti systeemissä, niin tuntuu, että windbackinä on tykännyt olla ja hänellä apuja ylöspäin on. Aatu Kujanpää lähtee virittämään toista kertaa, mutta tämä erittäin aktiivinen oli Kujanpää ollut, mutta tämä menee reippaasti yli. IFK seuraava hyökkäys, en treena, nyt löytää hyvältä laukaukselta. Mutta Koponen ottaa sen hienosti itselleen. Koponen on Ahadia eellä. Jakanen pääsee yksi vasta yksi vardia vastaan, mutta se Ahadi kumminkin pääsi vielä takaa siihen väliin. Ja näin hän blokkaa tämän tilanteen. Eli ei saanut TPS toista laukausta kohti maalia. Erinomaisesti Ahadi pelasi. Aine siinä Musatsi on Wardon vastassa ja Musatsilla yrittää nostaa siihen vardin yli. Mutta se ei onnistu, vaan pallo menee suoraan Wardia kohti. Sinästä peliajasta edelleen 0-0 tilanteessa mennään Lähi-Tapiolla areenassa. Sen jälkeen oikealle Hingloverille. Pallo sen jälkeen keskeltä haetaan Tukiasta. Tukiainen kaatuu ja sitten tulee rangaistuspotku. Rasmus Holma rikkoo Sakari Tukiaista ja Helsingin IFK saa mahdollisuuden siirtyä tässä ottelussa 0-1 johtoon. Se tulee itse asiassa punainen kortti. Suora punainen kortti TPS-kapteeni Rasmus Holmalle tilanteessa. Ja se oli mielestäni ihan selvä tilanne. Holma oli jäänyt siinä tilanteessa taka-alalle ja joutui rikkomaan Sakari Tukiasta, jolla olisi ilman Holmaa ollut selvä paikka tehdä maali. Musa Jakobi vastaa Jere Koponen. 77 minuuttia tulee täyteen. Punaista korttia nostetaan jälleen. Onko näin? Samasta tilanteesta kaksi punaista korttia ja kaksi topparia suoralla punaisella kortilla ulos. Nyt meni itseltä ohi. Ilmeisesti suun soittamisesta Juhani Pikkaraiselle.
ne nyt mahdollisimman pitkää reittiä kyllä kentältä pois. Tai siinä Callum Wardin kanssa viimeiset jutustelut, joten näin. Korttia. Jesse Salo puoltaa pilliä, Moso ja Koupi pääsee yrittämään rangaistuspotkua. Ja se menee vasempaan alakulmaan. Helsingin IFK 0-1 johtoon maalitekijänä numero 10 Mostak ja Koupi. Koponen oli tilanteessa ihan hyvin mukana, mutta se ei kuitenkaan, hän ei päässyt kuitenkaan siihen niin väliin, että olisi saanut torjuttua sen vaan. Mosa vie Helsingin IFK 0-1 johtoon. Ja sen lisäksi, mikä merkittävintä, niin kaksi punaista korttia tuonne TPS-alakertaan. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, mihin muotoon tuo TPS-alakerta tämän jälkeen muotoutuu. IFK antaa kulmapotkuja lyhyenä, Ahadi pistää maalille, aivan vapaana Streng, mutta Strengin pusku menee ohi, Matej Radetski. Sen jälkeen Ahadille, Streng hakee laukausta boksin kulmalta, mutta hänellä on ollut kyllä sihti tänään kateissa, Dunwoody. Voi olla, että tässä on tämä loppuottelun kuva. Helsingin IFK pitää palloa vaan itselleen. Nyt Streng löydetään jälleen sieltä. Ja kuinka monessa maalinteko yritys Strengille tässä ottelussa. Ei hän edes rankkari maalilla. Kujanpää kolmas laukaus ja tässä ottelussa ja toisella puoliajalla. Huutit tullut toistaiseksi koko pre-seasonin penkillä. On TPS on omia junnuja, omaa kasvatti. Ja tekee nyt virallisessa, tai siis tekee debyytin miesten edustusjoukkueessa. Ja sitten varmasti vaihto. Mikä lämmittää joka ikistä IFK-kannattajaa ainakin. Eriksson Carlos, tunnetaan Suomen jalkapallokentillä Tikinhona, tulee kentälle. Ja hän loukkaantui viime heinäkuussa Veikkausliigassa, ei ole sen jälkeen pelikentillä ollut. Hän menettää pahassa paikassa Kujanpää. Hänellä on jo kolme laukausta, tuleeko neljäs? Kyllä tulee, mutta sekin suuntautuu liikaa koposta päin. Ongelmia. Ja totta kai kahden punaisen jälkeen sitä ei ole nähty ollenkaan. Winglover oikealla. Pistää keskelle. Siihen ei kuitenkaan ole yksikään IFK-pelaaja menossa ja näin Severi Pöysä pääsee siihen väliin. Ahadi hakee keskityspalloa kohti Tukiasta. Tukianne pääsee palloon, mutta se menee ohi. Siinä oli Dunwood ja Tukianne menossa samaan palloon. Sen jälkeen Koponen laittaa nopeasti pallo peliin. Latonen.